Otetaan uudet lavetit hoitoon. Jaha, ja penkin säätö. Nähdäänkin jotain. Täällä on tämä uusi juttu on, että ilmaletkut on nyt animoitu. Tuolla tavalla pääsevät heilumaan. Ja sitten kun käännytään, niin ne toimii tällä tavalla. Eli ihan niin kuin oikeatkin. Viimeisin päivitys muutti myös näitä auton peilejä, ne pitäisi olla nyt realistisemmat jollakin tavalla. Ups. Sitten täällä on tällaisia satunnaisia tietapahtumia tullut mukaan. Katsotaan, jos semmonen löydettäisiin tässä jossain matkan varrella. Hinausauto menee oikealta ohi. Viimeisen päivitys muutti myös konsolia. Ops, väärä nappula. Eli tuota. Niin, ja sitten Scanian tuunauspaketti on uusittu. Se toimii nyt tässä uudessa SJR-sarjassa. No, menes nyt sieltä.
Siinä on pysäköity auto. Tuo nyt niitä tietapahtumia. Siinä oli yksi. Katsotaan, mahdetaanko nähdä toinenkin vielä. Eipä täällä nyt paljon muita näkynytkään, siis muita tapahtumia. No, vielä on aikaa. Hetkinen. Hetki on matkalla. Joo. Tämä sama on mennyt juuri meidän ohitte.
Tämä on kans näitä tietapahtumia. Mitäs täällä on tapahtunut? On paloauto. Jaa, siinä on joku kolari tapahtunut. Tällaisia on nyt sitten siellä täällä näkyvissä. Tuossa oli tollanen lievä kavennus, sitä ei ole ennen ollut, se lienee kanssa satunnainen tietapahtuma. Ollaan nyt nähty kolme tällä matkalla. Joo. Noin. Satunnaiset tietapahtumat löytyy yleisistä asetuksista. Tuossa kohtaa. Tää on ollut ihan tuolla tapissa, niin pitäisi näkyä mahdollisimman monta. Pistetään vaikka puoleen väliin. Noin.